Oikein mukavaa lauantai-päivää kaikille rakkaille kanavani katselijoille tasapuolisesti. Siinäpäs on Liiteristä ostettu lihamuki. Tomaattinen BBQ chipotle kastike ja jalapeno. No niinpä niin. Oho, joo. Minä lämmittelin sitä mikrossa, niin olin sanomassa, että jalapeno. Missä täällä on jalapenot? Nämäkään on niitä jalapenoja. Vaikka olisivatkin, niin kyllä on sen verran kämäsiä, että taidanpa jättää syömättä. Katsokaa näitä. Herkkujen herkkuja. Tää keskimmäinen varsinkin, niin kyllä, ihan hulppean kokoinen. Ei oikein freshiltä näytä kyllä nämä judanssit. Jotenka. Siirretään se tuonne sivuun. Siinä on sitten lihamukin sisältö. Siellä pitäisi pohjalla olla tomaattinen BBQ chipotle kastike. Joo, siellä kai sitä on. Venäät kaupassa ihan bigu hetkinen. Siinä katselkaa. Hienoa tuopillista vettä. Raikasta ja ravitsevaa. Minä vähän sekoittelen. Kyllä täältä ihan semmoinen kohtuullinen tuoksu tulee ainakin. Tämä maksoi 4 euroa, mutta tämä oli -30%. Ei täällä kyllä kovin hirveästi ole tätä itse lihaa. Tästä kun katsoo, niin ei taida edes puoltakaan olla tästä purnukasta. No ei oo, alle puolet. No. Nyt se on sekoiteltu. Kyllähän siihen olisi pikkusen enemmänkin tietenkin mahtunut tätä tavaraa. Mutta minäpäs pikkusen tätä tuunailen. Siinä on jalmareita, valkosipulisoossia ja jalapenosoossia. Jotenka. Vielä laitan teidät hetkiseksi aikaa ihailemaan hienoa tuoppia ja sen sisältöä. Tempas ihana poikkeita purkkijalluja. Ei tuoreita, mutta purkki. Alkaako se lyyti ruveta kirjoittamaan niin sanotusti? Noin. Kyllä on noin mukana tulleet sydämet niin aika aneemisen näköisiä. Sitten valkosipulisoossia. Oi. Täällä nyt ei hirveästi olekaan enää, mutta noin. Sieltä mitä tuli. Ja sitten vielä jalapeno kastiketta. Noin. Tästä tulee hyvää pikkukuvaa. Minä veikkaan, että tämä tälleen toimii hieman paremmin kuin jos nämä olisi
messissä. Lihaa tietenkin saisi olla enemmän. Siitä nyt vähän miinusta. No, ei kun maistelemaan. Tuunattua liiterin lihamukia. No, tulepas nyt sieltä. Kyllä tässä nyt vähän alkaa semmoista hiitin tynkää jo olemaan havaittavissa. No joo. Ihan jees. Ei nyt mikään super hyper hyvää kylläkään ole, mutta todennäköisesti parempi kuin ihan jos orkkiksena olisi ruvennut napostelemaan näiden jumalaisten smötgylöitten kanssa. Tuota. Mut kyllähän tämä kauaksi jää. Minä olen nimittäin... Mä en edes mennä. Henkitarpeen sylkeä. Kyllä se joskus nimittäin, kun... niin sanotusti väärään kurkkuun, vaikka ei ihmisillä nyt väärään kurkkua ole. Eikä eläimilläkään. Mutta henkitorveen. Niin, tiukille ottaa. Siis mulla on joitain kertoja tosissaan. Siis ihan tuntuu tätä... kun ei kule henki. Hirveä tunne. Niin. Olen nähnyt ihan oikeita kunnon lihamukeja, niin niissä on kyllä sitten tavaraa. Minä en muista Kuopiossakin joskus, siitä on jo aikaa, mutta Kuopiosta sai, mikähän se paikka, onkohan se tässä olemassakaan enää, siitä on tosi pitkä aika. Niin lihamukeja sai, ja ne oli muistaakseni semmoisessa 1,5 litran pepsi, pahvisissa pepsi mukeissa. Ja niissä oli muuten sitten tavaraa ihan oikeesti. Salaattia, kebablihaa, näitä. Ja mitähän kaikkea niissä oli. Että eihän tämä nyt tietenkään vertoja vedä semmoisille, mutta ostaisinko toista kertaa? En. Tämä on ensimmäinen ja uskoisinpä, että vihoviimeinen kerta, kun ostan Lidlistä lihamukia. Arvosanaksi liiterin tuunatulle lihamukille 2,80/5. Kyllä tämä nyt tässä napostelee pois poikkeen ja tällä lailla. Joo, mitä hetkinen? Mikäs se tämmönen? Onko täällä betonivettä? Jumaleissen. Siinä. Hartwall Original. Betonivesi ja sitten... Tjai. Puolikas jellukka.
illaksi vähän hörpittävää. Joo. Minä palaan tässä nyt syöpöttelemään tämän pois poikken ja juopottelemaan vedet myöskin veke. Siitä sitten illan kähmyrässä leijonaa ja betonivettä. Kyllä.